Loistavaa, Julius. Kiitos, jos saadaan sut sieltä mukaan tänne keskelle lavaa, kun täällä edelleen hymy korvissa tuomaristolla ainakin. Ja nyt saman tien pitää kysyä, kun jätit tuohon pallillesi tämän uuden koneen. Mikä ihme toi on? Se on kampiliira. Kampiliira. Kuulostaa norjalaiselta kalalta. Kampiliiraa pyytämässä. Upea esitys. HP, viime kerralla sun intuitio sanoi, että pistetään kaveri kultaisella nappilla suoraan tänne semifinaaleihin. Mitä sun intuitio sanoo nyt? Sanoo sitä, että mun intuitio oli täysin oikeassa. Nyt kun pääsin vielä uudelleen kuuntelemaan sua, niin Julius, susta huokuu sellainen ilo ja hyvä. Sä oot valon kantaja. Jotenkin se, että uskallat seurata sitä omaa intohimoa, mikä sua ajaa eteenpäin. Ja mä toivon, että moni ihminen tämän niin kuin sun esityksen jälkeen muistaa myös sen, että kannattaa kuunnella sitä, mitä sielu sanoo, mikä tekee itselle hyvää, ja seurata sitä. Tämä oli jälleen yhtä ihanaa ja olin jälleen yhtä vaikuttunut. Kiitos. Kiitos paljon. Upeasti sanoit tämä herra Parviainen. Mitä sanoo Erkku? Kiitos paljon, Julius. Mä huomasin ehkä itsessäni erilaisen kokemuksen verrattuna sun edelliseen esitykseen. Viimeksi mä ehkä uppouduin vaan täysin siihen äänimaisemaan ja omiin ajatuksiin ja kaikkeen siihen hienoon, kauniiseen, mitä sä tuotit. Nyt mä keskityin enemmän siihen, että miten paljon taitoa tuo vaatii. Mullakin on jonkinlainen tausta rumpalina ja kyllä mä niinku suu auki kuitenkin katsoin, että miten paljon erilaisia päällekkäisiä rytmejä sulla on. Niin mä haluan vaan korostaa kaikille kotikatsojille, että miten paljon taitoa tuo vaatii. Sä teet kaiken niin helpon näköisesti ja rennon näköisesti, mutta siinä tapahtuu koko ajan ihan valtavasti kaikkea, joten taitoa sinulta löytyy. Kiitos tästä. Kiitos, kiitos. Ja aikamoinen niinku ruumiinosien yhtäaikainen hallinta täytyy olla, Jorma, niin kuin varmasti tanssissakin. Todellakin, ja kiitoksia, Julius. Sä oot vallottava esiintyjä ja herätät musiikillasi niin katsojassa mielihyvää ja sympatiaa, ja olet todella sisällä tuossa tekemisessä. Et siitä sanoit todella hienoa. Mutta vaikka tämä oli rytmisesti hyvinkin vaihteleva, niin jostain syystä niin tällä musiikilla sä et enää yllättänyt minua. Ja sitten tässä tuli myöskin todistetuksi se, että miten tärkeä on tuo maisema, jossa esiintyy. Eli tuo lavastus ja visuaalinen ilme oli erittäin onnistunut. Kiitos. Loistavaa. Ja Krista vielä. Julius, mä ihailen sun ammattitaitoa. Sä oot todella pro ja mä tiedän, että sulla on loistava ura edessä. Kiitos. Kiitos.